sehän on ohkaisen näköinen. Mielestäni. Voi jotenkin tulla kyllä semmoinen. Jos vetää puukolla halki ja työntää sammalta täällä. Kyllä siinä on integroitu jalkakäyttöinen. Ai jalalla, kato poljetaan. Pitää jalalla sitten painaa. Ilma menee ihan eri lailla kuin jalalla tukkaan. Jos toi ei mene puhki, niin sitten mitään. Kato, tässä on paikkakin. Tähän näytetään Nyt hei, kilometri, kuule tässä on liimaa. Ei on tässä. No niin. Pannaanpa se siihen omaan pussiin. Nyt pitäisi ottaa. Aikaa on. Voisitko viheltää samalla Ievan polkkaa? Tää on integroitunut vai? Hei, se täytyy olla varmaan auki. Tällainen itse täyttyvä malli. Näin. Tuppa sitä kameraa vähän tänne, niin kuulemme täältä kuinka suhina voin käy ja se siinä itsestään täyttyy. Nyt se rupesi. Kyllä teilläkin aika köyhästi menee sinilmaan, jos siinä menee ilman. No siinä onhan tää, mutta siinä... Ei siinä yhtä hikituhku tossa. Siinähän oli kyllä siinä kaupassa viereisessä hyllyssä semmoisia itsetäyttäviä. Mutta ei tällaisesta kyllä niin kamala.